No niin, se on M-Grind, peace out! Täällä on tosiaan nyt sellainen tilanne, että rolli on noussut 240, eli ensimmäinen tavoitepykälä ollaan listalta saavutettu. Eli sieltä lähdettiin 7.7. Semmoinen viikko takaperin. Uskallanko sanoa viikko? Reilu viikko takaperin. Se oli lauantai muistaakseni episode 1. Jos nyt siitä lähdetään laskeen. Ja tosiaan päästiin tohon 200 ja multitablaus pitäisi sitten aloittaa. Mä kokeilin jo pikkusen sitä multitablaushommaa, mutta se ei lähtenyt ihan sillä tavalla, kun mä olisin toivonut. Joten mä päätin pitäytyä yhden pöydän pelissä ja jatkan sillä tästä eteenpäin tuonne 500. Ja sit jatketaan luonnollisesti ihan perinteistä tason nousua. Ja tuosta nyt graafia kattoo pikkusen, niin sieltä tuli itse asiassa ihan juuri lähes kolme perättäistä voittoa. Siinä oli välissä yksi, joka ei ollut voitto. Siinä tiputtiin ihan alussa. Mut otettiin komeasti. Et ne tuntuu nyt tulevan tolleen tämmöisissä rykäyksissä. Niin kuin täällä. Ja mun alkoikin hyvin tää. Mä en tiedä, miksi mä tipuin pikkusen miinukselle. Siinä oli vähän huonoja pelejä. Mutta siis täällä tosiaan virallisemmin se grindi taisi alkaa jostain. Täältä kuvittelisin. Sitten ollaan pikkuhiljaa oltu nousussa. Hitaassa, mutta varmassa nousussa. Mutta sen enempää analysoin, että mä uskon, että toi jyrkentyy ja pikkusen paranee toi. Valittiin tosiaan tänään tämmösen kasuaalimman tyylin pelaa makuasennusta. Jotain ihan kevyt floppi tosta nyt alkuun. Köykäinen floppi. Pelataan chillisti välillä, niin makuasento. Kyllä se välillä niinkin pitää olla. Alright. Avoimempää. Anteeksi. Siellähän on saatana pari kii. Tuohon lyödään. Siltä räpsähtää. Päässä akka heti perään, siihen päästä antalaan uskasi. Toivottavasti tää mikki ottaa hyvin. No mä saan tän kompuroitua esillä väliin. Tribettoon. Vois laittaa jonkun 200kin jopa nyt. Sen potissakin on melkein niin paljon. Korotaan. Ehkä mä haluun niin paljon maksua. 185. Hyvä. Näyttää hyvältä. Mulle kelpaa noi merkit kyllä, että se on ihan hyvä aloitus. Sieltä ne tulee. Yes, chip leadi. Tuolla piti kattoo. Mä en tiedä, miksi mä saat tästä kiinni tästä. Tässä pitäisi siirtää. No ei se mitään. Pelataan tääkin. Jos nyt pääsee korottaa. Napilta kuitenkin. Lindit kelpaa. Yes, 2 000 kohta rikki. No niin, ja nyt ollaan siellä kymppijätkä suitterilla. Ja ristejä tulee. Alright. I call. I wanna play with him. Tässä pitää, mulla on se tunne, että mä oon nyt enemmän in the zone, mä oon niinku enemmän pelissä. Se on tietysti, koska nyt on saanut 3 voittoa melkein putkeen, niin
Tavallaan nyt kannattaa takoa, kun rauta on kuuma. Nyt mä saadaan avoimempaan suorapäätöisen tietysti näitä värikortteja. Sillä vähän pelottavasti. Mä semi-bluffaan tähän. Semmosen puolipotillista voisi lyödä. No sieltä tulee, että mä maksan tuon korotuksen. Katsotaan mitä riverillä tapahtuu. Ei osu. Jos voi, todennäköisesti kuidelukaan jollain setin tapasella. Tai sit se sai suoran riveri. Sekin on mahdollista. Tai sit missas värinvedo ja bluffaa. Koska uskoo, että me ollaan heikkona. Mä tiedän, millä järjellä mä saan näitä vetokäsiä nytten koko ajan. Mutta mä nyt vaan tuun saamaan. Mä en sitä vaikka mä oon aikaisessa positiossa haluan pelata, mutta tykkään näistä käsistä. Mulla on kuitenkin toi post-floppi peli nykyään aika kunnossa. Mä oon aika paljon kuitenkin ehtinyt pelaa näitä. Ja treenaan sitä. Pretty good result. Joku mä haluan tonkin korttaa. Siellä tuli kyllä toi limppi, toi UTG-limppi, mistä mä en ikinä tykkään, mutta tää on nyt muutenkin ollut tämmöstä limppailua tää peli. Ja sieltä tulee korotus ja mä kippaan. Antoon ihan vaan blindien perässä, mutta sieltä tuli maksu. Joudutaan varmaan tekemään jatkolyönti tähän. Katsotaan, tuleeko siellä dunkpetti. Tulee. Varmaan kipätään tää. 60K7, se on sitonut itsensä pottiin. Mitähän sillä on? S jotain. S jotain aivan. Se on kyllä kumma juttu, että nää pelit menee aina tälleen kuin kuvaa. Ei me kauhean kivasti. No, vielä on merkkejä, vielä on mahdollisuuksia. Kaastan TT. Jahas. Mä joudun puskeen. No, olisi se hyvä päästä kapperkiivin kanssa. Heittää flippi. Jos mä pääsen tän avaa. Olin. Onko se ei pääse avaa. Se olisi sinänsä hyvä avata, jos mä saisin sinne kippaan, mutta mä en usko enää hirveän hyvin mahdollisuuksia, niin mä saisin ketään peloteltua. Siellä tulee Olin, niin A6 on kuukuu. Ei tarvi vetää ohi taaskaan. Nyt kävi kyllä kortti siellä. Kapperilla. Mä saan kyllä varmaan maksun tuolta, mutta mä joudun kyllä avaan tonne Olinille. Nyt vähän noin merkit meni ja blindit nousi näkkiä. Random kättä vastaan tuolta. Oi voi. Oi voi. Kutonen, vittu mulla kävi tuu. Ei jumala, en tajuu tätä. Siis miksi turnilla mä menen aina ohi, mutta riverilla musta vedetään uudestaan ohi, mä en ymmärrä. Tästä on tullut nyt tän sarjan vakiasia. Perusasia vittu. Standardi. No, on ne pelit muuten mennyt tänään hyvin. Ei silloin kun kuvaa tietenkään. Kiitos seurasta. Peace.